No niin, moro moro. Moro moro. Uuden videon parista tänään vähän, mitä me tehdään, kehitellään tommoista aasialaista pientä darramättöä tai darrasafkaa ja kokkaillaan sitä ja kuvaillaan teille vähän tämmönen pieni video. Let's begin. Katsotaan mitä raaka-aineita me käytiin hakemassa. Tässä on vähän thai wok-kasviksia. Vähän pääsee helpommalla ja nopeammin, kun ei tarvitse itse pilkkoa. Ja sitten kananmunia, nuudelia, kasvupähkinöitä, sitten nautasikaa ja valkosipulia tietysti, soijakastiketta ja chilirouhetta ja oyster-kastiketta. Tuleeko näistä semmonen, niin uskoksi että näistä tulee semmonen toimiva? Näistä tulee varmasti hyvää ja nopeasti valmistuu. Se on kokki ottaa pienen huikan. Sitten Sami lupasi leipoa vielä tämmösen omenapiirakan. Taikkotyylisen. Ja siinä on raaka-aineet, kannelit, sokerit, siirappi, Tää on se varmaan mikä tuo vähän kookoshiutaleet ja omenat ja murotaikina. Ostettiin meiltä mangojätskiä, niin katsotaan millaista ja vaniljakastiketta tulee siihen vielä päälle. Tuolla on vesikiehumassa nuudeleilla ja aloitetaanko me muuten se tekee? No niin, sitten aloitetaan. Pistetään aluksi lihaa paistumaan tuohon pannuun. Ja pannuhan täytyy aina olla kuuma, mitä meillä se ei ole, mutta muilla vinkkinä sit kun teette niin pistäkää aina pannu kuumenee. Nuudelibussit pistetään ne siinä samaan aikaan, kun kiehumaan ja jauhelihaa alkaa paistua. Onko tehnyt ennen mitään taikkuruokia? Onko valmistellut? Totta kai on. Mitä Vanha konkare. Mikä on sun bravouri taikkuruoka? Jätetään se videon pariin. Mihin? Videon pariin. Mä veikkaan, että nyt on eka kerta, kun saa sun taikkuruokaa tekee. Okay, let's go. Sitten kun jauhelihaa tälleen kivasti vähän paisteltu tässä näin ja aika kivan näköistä, niin sit heitetään kasvikset sinne joukkoon. Kokki pistää vähän juoman pois kädestä. Sinne vähän kasvikset sekaan. Tosiaan tähän voi käyttää vähän mitä itse tykkää. Me nyt ostettiin tämmönen valmis, jossa on chiliä ja näyttää olevan porkkana paprikaa ja olisikohan toi basilikaa, sipulia. Hyvän näköistä. Mitä mieltä? Näyttää hyvältä. Uskon, että maistuu. Tuoksuu hyvältä. Mut juu, sit näitä paistellaan tässä hetki. Sellainen, että saadaan vähän kasviksia kuuloteltua. Ja nuudelitkin alkaa olla kohta valmiita ihan niistä kauan. Sit samalla kun kasvikset paistuu, kun on jauhelihoja ja se asia. Nuudelit jos tulee ja näin, niin sit on aikaa vaan yksi juotava, niin lähtee ressiboihin. Vai mitä? Kyllä. Kippiis! Pienet. Aina voi sunnuntai ottaa vähän soija soosia, niin sitä tulee yksi ruokalusikallinen tänne joukkoon. Itse asiassa pariin nyt, kun me tuplataan vähän enemmän noita maistelioja. Eli tätä 2 soijaa, 2 ruokalusikallista ja sitten österi oli sama setti, eikö ollut? Joo. Ja se vielä sinne joukkoon, niin saadaan vähän makua sinne, se on vähän tommoista Vähän paksumpaa. Tulee mieleen vähän tommonen, mikä toi on, siirappi. Sitten me lähtiin unohtaa valkosipuli sieltä joukosta, mutta se vielä sinne joukkoon, niin tulee hyvä. Kun on saatu valkosipulit leikattua, niin sinne joukkoon vaan ja kaikki sekaavaa. Ja sitten tässä kohtaa niin nuudeleista valutettiin vesi pois ja ne heitetään kohta tonne sekaan, kun on saatu vähän laitettua. Itse asiassa tämän valkosipulin jälkeen tulee tiedä mitkä. Kerro. Cashew-pähkinät. Ja nehän löytyy tästä pöydältä. Ne voi itse asiassa tässä kohtaa jo lisää ne messiin. Onks tänään vähän krapula olo?
Vähän hiljas poikaa meidän kokki. Perus sunnuntai Samilla. Joo. Kyllä se tästä lähtee, kun tekee tämmöstä haikkudarramästöä, niin saa ihan hyvä. Kaikki tässä on niin pieni pussi, että Se laittaa vähän reippaammin, mutta on just sopiva tällä annoksella. Just oikein määrä. ei se ainakaan liian iso näitä. Pähkinä on ihan hyvä. Katsotaan, onks meillä sitten nää vuorossa kauheasti chilirouhe pitäisi tässä kohtaa, jos meillä semmoista löytyy. Ja löytyyhän meillä. Sitä vähän sinne saa vähän potkuun, niin lähtee niin sanotusti ne viimeisetkin krabulla rippeet sit pois sillä tulisuudella. Kyllä toi ainakin tuoksu ihan hyvältä näyttää. Se on varmaan ihan hyvä. Nyt on hyvä. Sitä voisit lisää siihen joukkoon lisää, jos haluaa. On toi aika kivan näköinen. Siinä tuore chilitkin on tosta noin, että Ja aina muistatte laittaa kiltisti roskat sit aina roski, eiks niin? kyllä. Ja pieni lonkero väliin. Okay, let's go. Ai entää, alkaa näyttää hyvältä. Kyllä darra lähtee. Kyllä varmaan. Tästä kohtaa sinne vähän mausteita joukkoon noissa. Ja nuudelibushi. Eikö tuu ihan hyvä? Vähän lisää chiliä, valkosipulia ja sitten se kananmuna. Sitten paistetaan vielä kananmunat ja... Ai että. Tämmönen annos saatiin sitten tehtyä. Vähän kimchiä siihen kylkeen paistettu kananmuna. On oikeasti ihan hyvän näköinen. Mitä mieltä olet? Joo. Ja Miltä se näyttää? katos kun tehdään ekana. Ja sitten Katsotaan mikä on maku. pieni maistiaine. Vähän kimchiä kylkeen ja... Onks Gokki Sami onnistunut? Maistuu muuten hyvältä. Suosittelen. On ihan hyvä. Ehkä... En tiedä. Aika lailla täydellinen. Mitä mieltä? Vähän kananmunan kanssa. Kyllä mä sanoin, että aika hyvä. Mauttuun kohdallaan. Uskallan tarjota muillekin. Kyllä mä lähtisin suosittelemaan tämmönen. Jos haluatte vähän aasialaistyylisen mikä tää on? Darra safka, niin kyllä mä sanoin, että Toimii. testiin. Tässä vielä pöydän ääressä fiiliksi, eikö se ole ihan jees? Maistuu todella hyvälle ja suosittelen. A few moments later. Ja sit vähän jälkkärin bariin. Tehdään, mikä sä teet? Mä teen omenapiirakan haikkutyyliin. Mikä siitä tekee haikkutyylisen? Se, että käytetään vähän haikkujuttuja siinä, eli vähän käytetään kookosta, sitten päällä käytetään vähän Ai niin, siinä oli sitä kookoshiutalet. Mikä se oli? Kookoshiutale, tätä ilmeisesti siihen päälle. Ja muuten aika perus, niin kuin näytettiinkin. Omenat on pihalta poimittu ja sitten vähän jätskiä päälle, eikö se siitä lähde? Sillä se lähtee. Mä tykkään tehdä, kato, jälkkäreitä ja leipoa. Leipuri hiiva. Kun se ostettiin Changi-oluet ruoan kanssa, niin unohdettiin niin juoda ne sitä omenapiirakan kanssa, silloin väli milloin ne juo. Vai mitä mieltä sä oot? Joo, ei se kato. Janojuomiksihan ne on tehty. Nyt on niinku piirakka valmis ennen uuniin menoa. Mitä tähän tuli? Mitä kaikkea sä laitat? Siinä on ainakin omenoja, mä tunnistan, ja kanelia ja... Mitä muuta? Ja lopuksi tulee vielä kookosta. Kokki syö omenoja. Joo. Kookos tulee lopuksi vielä. Kookoshiutalet sit ennen... Onko se sitten ennen kuin se on valmis? Joku 5 minuuttia ennen osaat uutta uunia. Sitten uuni tästä näin auki. Tässä about mitä 50 minuuttia ennen ja hiukan kookoshiutaleen joukkoon. Niin näitä vähän niitä. No niin, tossa on. Ja siellä on taustalla tiskit vielä, älkää valiko. Tämmöstä. No niin. Toi näyttää hyvältä. Ja siihen
Sitten vähän vielä uunia jopa 10 minuuttia, 50 ja se on sillä siistiä. Onko se sit ready? Ei kun maistelee sen jälkeen. Mikä? Sanfran Specialit. Sanfran Specialit. Vähän jätskipallo siihen ja sit vähän vanhinen ja gastiket siihen. Näyttää oikein tommoselta germaiselta. On toi aika hyvän näköinen. Ei muuta sit kun maistamaan ja kerrotaan sit mielipide. Tii on hyvän näköinen. Eiks tuo? Onnistusko? Mennään maistelemaan. Testataan ja katsotaan millaista on. Sitten tää maistelu. No niin, nyt maistetaan. Minkälainen? Todella hyvä. Sopiiks ne koukosjutut? Toimii. Ei mitään, me jatketaan syömistä ja Zhangi alueen juomista. Tästä näin tultiin omenapiiraka omenoitten äärellä näyttää vielä, että ne on tästä pihalta. Tästä puusta oli piirakassa omenat. Vähän kuinka paljon omenoita on maassa? On niitä vähän. Jumalauta. Hyvä, että meni yhdet ainakin piirakka. Jos joku haluaa tulla tekemään omenahilloa, niin täältä voi tulla hakemaan omenoja. On niitä muutamat. Mutta tää oli tämmönen video tällä kertaa, että missä oot saatan. Tämmönen video tällä kertaa. Ruuat on syöty ja omenat on juotu. Tai ruuat on syöty ja bisset on juotu. Ja jos tykkäsitte videosta, niin ottakaa kanavan haltuun ja kommentoikaa, että onko jotain videoideoja, mitä haluatte. Laittakaa kommenttia tuohon alle ja mitä muuta. Ei muuta kuin Nähdään ensi videon parissa ja ottakaa kanava tosiaan haltuun pari kuukautta, niin taikkumatka lähestyy, niin sieltä tulee sitten hyvää matskuu. Mutta tässä kohtaa niin kanavan haltuun, tykätkää videosta, kommentoikaa jos on jotain videoideoja tai muuta, niin ei muuta kuin nähdään taas. Moro. Moro.